Kääntynyt punaisen nyt tässä ensimmäisen minuutin jälkeen. Toimi. Kyllä. Turku. Nanna, peliä, peliä. Hyvä. Taistelee ja tuleeko pallon kohdalla? Ei. Pitäisi olla enemmän. Tämä on 25. Ahaa, no tämä tuli minulle semmoisena. Minä ymmärsin, että ne on nyt ylemmän loppusarjan pelit. Kaikki. Mutta eipä mitään, jatketaan niin kauan kuin pilli vihdee. Tuolle mentää heti. Anna mennä, Emma, anna mennä, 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 anna mennä. Heta on pitkä avaus. Nyt on pelaaja läpi. Ja pakki perässä. Katsotaan, ehtiikö Pertta. Ehtiikö Pertta? Pertta ei ehtinyt, mutta Heta ehti. Loistavaa Heta. Loistavaa Heta. Olipa kyllä. Tarjottiin pieni jännityspala tonne kotikatsomaan. Kyllä. Nyt siellä tarkistetaan sitten jostain. Juoksupallo. Katsotaan mitä sieltä. Aika hyvä. Siellä on minttupallossa ja Tilma olisi vapaana tällä oikealla laidalla. Siihen syöttö sitten Inka. Pikkasen ohut kosketus oli, mutta nyt on juoksukilipallo sitten. Mitä vittu? Oi herran aika. Siellä tuomari kuuntelee oululaista. Nyt sitä viiää kyllä. Kyllä. Ihan. Oi oi! Oho! Oho! Ei se toiminut. Ei toimi. Menee roiskimiseksi taas tää vihreä peli. Siis. 32 minuuttia tulee kohta päälle. 50 pelaa. 0-0.
Lintulla mahdollisuus jatkaa nyt. Siellä on koetanut maali eteen. Ilmalla on aika hyvä vauhti nyt. Hieno, pallo tulee Marille. Tulee, on hyvä. Kyllä, oho! Jäätelöt meni nyt jakoon. No nyt meni kyllä joutuu. Kyllä nyt. Suklaapatukoista vähän katsomaan. Niin ja jätski, kyllähän jätski se on. Litra triiaa sitten Mintulle. Kuka teki? Minttu Maksonen puski kauniisti. Kyllä. Mulla on aika lähellä peliä jäljellä. Tätä joutaa kyllä taistelemaan. Ei tuu ilmasta. No nyt jos toi Minttu saa tossa. Kattokas, nyt tuli nyt, määrä mittainen. Katsotaan juoksukilpailu. Siellä on Minttu numero 66. Ja oho, miten sitä tönitään. Oi, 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 se meni kyllä tasolla. Nyt suuttui ympä. Oi, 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 jopa hyvää keskitys. Nyt tuli hyvää. Vielä! Ei oo kiirettä. Pelaa, pelaa! Nyt pila hereillä ja painetta sinne nyt. Painetta vaan. Just noi. Toista. Nyt hereillä vaan. Noi. Siinä piti antaa vähän isällistä palautetta. Meni tanssikengi touhuksi. Oi, oi. Hyvä tytöt. Hyvä viire. Hyvä Vilja. Hyvä Minttu. Seuraava sitten yläpeltiin, jos ei kainavasta mene. Hyvä Annu! Ja näin pelattiin Viljalle oikean laita ja siellä taas olisi baanaa auki. Mennään koko Lahden moottoritielle asti. 39 minuuttia täynnä. Tilanne 1-0 meille. Elikkäs vihreä. Katsotaan miten tämä jatkuu tästä näin. Jaha. Ja nyt tulee vasurille, Inkalle. Ei huono vasuri. Hyvä, että lähti hakemaan. Pitäis taistella. Vaikeeta on. Nyt on Viljalla kyllä jalkoja. Sattuuko Vilja? Ääsi, hei! No. Ei sitä. Ei sitten. Ei kukaan huutanut, katsotaan siihen vihreitä. No niin, mene vaan! Tila on! Just noin! Heitellä kavena linjalle! Heittää linjalle! Tää Mintullekin tulee juoksua nyt kova. Yes! Siellä on niinku takia käyty. Yes! Ei, ei. Oh. 43 minuuttia täyttyy. Kato sieltä meri. Edelleen 1-0 vihreille. Herä, lähde korkeen. Nyt on Viljalla. Kato, kato, kato mikä syöttö oli. Tuli muuten maaginen. Saatko pallo Mintulle? Kyllä me saatiin, nyt vähän huonoa kulmaa. Oliko höyryjuna nimeltä Mintu? Oli, joo. Kyllä siellä oli, niin kuin oli kaivettu tuolta noin Toijalla. Nyt on näkynyt. Ja se ei ollut varsinainen syöttö, mutta nyt on toinen. Montako meitä tulee tässä? No niin, vihreä terävänä puolustajat. Siitä niin. Aina meidän tyhjä on. Tyhjää on. Tyhjää on. Tyhjää on. Kulmalipulla ja... Siinä kameramies jäätyi, eli toinen läpi ajo ja Heta hoiti senkin. Käänny. Ja tyhjä on.
Joo, siitä vaan mennään! Siitä mennään, no että heilahtaa! Meillä on vihreän... Ei, se nyt noin päin voi mennä. Miten se voi mennä noin päin? Hei. No, on tää nyt... Sehän pelleilet meidän kanssa. On, on! Jee! Anido! Hyvää mennään! Se oli tarkkareita. Mitä sanot siihen? Päästiin pois ja sitten mennään. Sieltä lähtee. Asemalta laajalta. Pauliinalta. Nyt alkaa Pauliinalta. Tulee nyt tämmönen 45 metriä täynnä. 50 metriä. 60 metriä. Ja. Oli muuten aika voida juoksua. Korealainen puhelinsekundaattori ilmoittaa 49 minuuttia. Että... Sieltä tuli Inkoja. Oi, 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 kyllä muuten. Jätetään vielä kolmas erä. Niin, voitaisko pelata semmonen? Makkaraa tosta vähän eväksi tänne katsomaan. Ihan justiin saa peliminuutit täynnä, katsotaan mitä tapahtuu. Nyt se tulee keskemmälle se pallo. Nyt sitä voisi melkein kaarnata suoraan laukasta. Oi, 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 kyllä oli. Ja katsotaan, että onko tuomarilla kello ollut käynnissä ollenkaan. Katsotaan, mitä se nyt sitten odottaa. Sinun kello näyttää 60. Anteeksi, 50. Oliko siinä taukopisa? Oli. Noniin. Noo! Kyllä, kyllä! Sieltä se vihreä taas. Olipa jännittävää. Käydäänkö?